SPV-mallin perusidea on oikeastaan se, että nostetaan jalustan päälle tulosyksikkö, esimies, päiväkodinjohtaja, rehtori, kotihoidon ohjaaja, osastohoitaja ja viedään hänelle sekä talousosaamista, että viedään myöskin vastuu siitä taloudesta, toiminnasta, toiminnan suunnittelusta, jolloin hän on tietoinen siitä, että mitä sen organisaation tulee saada aikaa. Hän tietää, millä resursseilla se pitäisi saada ja tälle organisaatiolle asettuu selkeät tavoitteet ja tällöin sen organisaation myöskin ohjattavuus on huomattavasti parempi ylemmän johdon näkökulmasta ja kaiken kaikkiaan niin kuin talouden ohjaamisesta, suunnittelusta, seuraamisesta tulee huomattavasti helpompaa, kevyempää ja oikeampaa kuin mitä se tällä hetkellä on. Kyllä tätä johdonmukaisesti on tervehditty ilolla ja siitä on seurannut niissä kunnissa jossa, ja organisaatioissa, jossa tätä tarkemmin on mitattu, niin siitä on seurannut parempaa työtyytyväisyyttä, parempaa asiakastyytyväisyyttä, parempaa laatua ja mikä nyt tietysti hyvin tärkeää, niin myöskin parempaa tuottavuutta.